psykodraama-organisaatioihin sovellettuna, niin tarkoittaa sitä, että luovilla toiminnallisilla menetelmillä niin tehdään konkreettisesti näkyväksi ja kuuluvaksi ihmisten sisäisiä maailmoja ja sisäisiä kokemuksia tähän niin kuin työhön liittyen niin mielen ulkopuolelle. Ja vielä ryhmässä sillä tavalla, että pystytään luomaan tämmöistä yhteistä jaettua todellisuutta ryhmässä olijoiden kesken. Ja kun se luodaan sieltä mielestä konkreettisesti ulkopuolelle, niitä kokemuksia ja kysymyksiä ja haasteita ja jännitteitä, niin silloin niitä voidaan yhdessä tarkastella paremmin tuolla meidän keskellämme. Ja sinne syntyy niin kuin luontaisesti semmoisia uusia näkökulmia, joita puheessa voi olla hankalaa saada kiinni tai tavoittaa, että mistähän tässä on kyse. Itse olen myös huomannut psykodraamaan liittyen, että se mahdollistaa välillä sellaisen ymmärryksen lisäämistä, myös mulla itsellä on myös yksilöohjauksia jonkun verran, niin aika usein on semmoinen tilanne, että ei oikein ymmärrä jotain omaa kollegaa. Ja moni mun yksilöohjattava on hirveän avoimia semmoiseen roolivaihtotyöskentelyyn, jossa ne pääsee hetkeksi sen oman kuvitelman sisään, että millainen se kollega on, eli tekee roolivaihdon kollegaan. Ja aika usein se johtaa siihen, että se ymmärrys siitä todellisuudesta lisääntyy, siihen tulee lisää tilaa. Ja yhtäkkiä se kollega ei vaikutakaan niin vaikealta kuin hetken aikaa on ollut sen kollegan fiktiivisissä saappaissa. Ja mä oon huomannut, että psykodraama kytkeytyy hirveän vahvasti muun muassa systeemisyyteen, mikä on tällä hetkellä niin kuin toinen viitekehys, mistä käsin mä itse työskentelen. Ja nämä on täysin toisiaan tukevia. Että se on hauska menetelmä sillä tavalla, että se ei ole semmoinen koulukunta, joka estäisi näkemästä kaikkea hyvää muista koulukunnissa, vaan se on sovellettavissa jotenkin hirveän moneen muuhunkin kontekstiin. Ja myös muihin viitekehyksiin ja muihin teorioihin, niin ne on yhteen sopivia. Joo, kyllä. Ja sitten tällä konkretisoinnilla, roolivaihdollakin, josta puhuit, niin siinä alkaa avautua jotakin uutta siitä toisesta mun omassa maailmassani. Eli sieltä tulee uusia näkökulmia, uusia ikkunoita saattaa löytyä. Että hei, se saattaakin olla näin ja näin. Tämän lisäksi, mitä ihan suoraan tässä tunnistan. Joo. Psykodraamassa peruskäsityksenä on tämmöinen sosiometrinen käsitys, eli vuorovaikutussuhteisiin liittyvä ymmärrys. Ja se liittyy siihen, että ihminen oppii vuorovaikutussuhteessa toisiin ihmisiin. Ne voi olla myös asioihin tai muihin. Ja sen takia tässä on mukana tämä niin kuin ryhmän ohjaamisen koulutus ja nimenomaan ryhmän toiminnallinen ohjaaminen luovilla menetelmillä. Että työnohjaajana sitten osaan ja kykenen niin kuin auttamaan työnohjattavia ryhmissä, tiimeissä ja työyhteisöissä tulemaan toistensa kanssa semmoiseen vuorovaikutussuhteeseen, joka tukee sitä arjessa oppimista ja kehittymistä ja kehittämistä. Ei tapahdu pelkästään työnohjaustilanteissa, vaan että se alkaa siirtyä sinne asiakkaalle arkeen. Niin kuin sen takia, että on positiivisia kokemuksia, että hei, me voidaan olla työnohjauksessa tällä tavalla suhteessa toisiimme. Niin se väkisinkin siirtyy jossain määrin sinne arkeen. Kyllä.